Viime vuosien asuntojen hintojen nousun ennustetaan siirtyvän myös vuokriin. Noin kolmasosa asuntokannasta on vuokra-asuntoja. Pääkaupunkiseudulla pienten vapaarahoitteisten vuokra-asuntojen vuokrat lähtivät jo viime syksynä kovaan nousuun. Tässä on vuokra-asunnon omistajan unelma. Reilu 44 rauhallinen yksiö Helsingin ydinkeskustassa. Vuokrapyyntö nousee yli 800 euron kuukaudessa, mutta välittäjän mukaan tällainen asunto menee viikossa. No, viime vuoden lopussa pääkaupunkiseudulla vuokrat sinänsä ei nousu kuin 3,5% keskimäärin, mutta pienet asunnot, nimenomaan yksiöt ja kaksio, niin nousu oli huomattavasti suurempaa, ihan tuommoista 6-8%. Pääkaupunkiseudulta vuokrien nousu siirtyy usein eteenpäin muihin kasvukeskuksiin. Asuntojen hintojen viime vuosien harvinaisen raju nousu valuu nyt ainakin osittain vuokriin. No, on ollut viimeisen 5 vuoden aikana meillä vapaarahoitteiset vuokra-asunnot ovat hyvin hitaassa nousussa ollut. Et ehkä sitten kun asuntojen hinnat on koko ajan noussut aika nopeasti, niin sieltä tulee tietysti paineita vuokranantajilta, että tuotto on pienentynyt koko ajan. Myös vuokralaisten edustaja on nähnyt markkinoilla muutoksen. Kyllä mä näen, että tällä maassa muutolla vuokrakorotuspaineet tulee vuokranantajilla olemaan kovat, erityisesti sen takia, että jos asuntojen lukumäärä ei vastaa kysyntää, niin ainahan pula on nostanut hintoja. Vuokra-asuntoja välittävän yhtiön edustajan mukaan vuokra-asuntoja pitää vain saada lisää. Tähän mä näkisin lääkkeenä sen, että pitäisi rakentaa uudistuotantoa omistusasumiskäyttöön. Silloin vanhasta asuntokannasta siirtyisi omistusasumista tähän uuteen asumiseen ja silloin olisi saatavissa tätä vanhaa edullisempaa asuntokantaa kohtuuhintaiseen vuokra-asuntokäyttöön. Tähän saakka maltillisen vuokrien nousun riistäytyminen käsistä pakottaisi yritykset jälleen ottamaan käyttöön työsuhdeasunnot. Muuten Ruuhka-Suomeen ei tule kipeästi kaivattuja työntekijöitä hoito- ja palvelualoille.